Osoituksena Matin mielialavaihteluista hän ei halunnut olla tekemisissä Nahkahevin kanssa ja perusti suomipunk-bändin nimeltään Stalingrad Ballet Boys vuonna 1989. Bändi oli omaksunut varsin militaristisen tyylin. Evilä pukeutui natsiuniformuun ja saarnasi totalitarismin puolesta. Oli hauskin vaihe siinä meidän bänditouhussa, vaikka soidettiin kyllä aika paskasti, mutta porukka oli aivan haltioitunut. Se oli punkin kulta-aikaa ja sitten Masa meni lauteille ja sillä oli natsipuku päällä ja se piti puheita siellä ja se oli aivan helvetin tukat silloin. Uusi Auschwitz! Veettiin näitä vanhoja bändin biisejä sitten YKK-meiningillä, eli raiskattiin vanhaa settiä pikkusen. Ja kaikilla oli kyllä yllättävän hauska. Haista Jussi vittu. Pääkaupungin keikalle, niin se halusi, että viedään Hiukkavarasta Turmilavetilla Helsinkiin. Haluaisi meidät sinne lämpäriksi. Helvetin isoa hommaa, tietenkin vähän ehkä suuruuden hommuakin koko systeemiä. Kun se ei saanut sitä tahtonsa läpi ja mun piti panna längit sille, niin se bändi loppui sitten siihen. Oltiin me sillä lailla yllättyneitä, että näinkö se nyt lopetti. Sen jälkeen mekin jouduttiin ottaa monta vuotta, että päästiin seuraavan kerran keikoille. Ennen Stalingrad Ballet Boysin lopettamista Matti ja yhtyeensä esiintyi akustisesti Sinun pilottijaksossa, jonka juontajana toimi Mirkku Mirri Nevakare. Ja bändinsä Stalingrad Ballet Boys. Arnolainen on mies, jota tähdet kuljettaa. Juhani Tähtelä ei ollut mukana ohjelman kuvauksissa kiertuetta ja panssarivaunua koskeneiden erimielisyyksien takia. Olihan se vähän semmoista sitten Masalla, kun se yksi oli, niin ei se oikein sitten pystynyt syykkaamaan ittiänsä, koska mä olin semmoinen tukipilari aina ennen keikkaa. Ja jotakin hän yritti vääntää siellä nauhalle ja sehän meni sitten se homma ihan vituksi sitten ja siihen se loppui sitten koko juttu. Matin paineensietokyky petti jälleen kerran ja hän esiintyi vahvasti humaltuneena. Osittain tästä syystä ei ohjelmaa näytetty koskaan TV:ssä. Se vaan mulle kerrottiin tälle, että se vaan nyt jätetään näyttämättä. Että en mä silleen tiedä, että mitä siinä on ollut. Että niin no, Mattihan meni aivan rikki itsekin siitä hommasta. Ja sehän joutui sitten lataamaan sen jälkeen. Ehkä se oli vähän liian rankkaa se juttu sille itsellekin sitten. Yhteydenpito oli satunnaista. Tähtelä keskittyi perhe-elämään. Mä olin saanut jo ihan hyvän työn, eli talakkarihommia kiinteistöhuoltovirmassa. Seurustelin mun nykyisen vaimon kanssa jo silloin ja meillä oli niinku aika semmoinen normaali perhemeininki alkoi olemaan ja oltiin rakennettu taloja. Alkuvuodesta 1999 Matti sai Tähtelän suostuteltua mukaan uuteen bändiprojektiin. Glitter Comeback oli pohjustettu hyvin. Tähtelä järjesti promottorin ominaisuudessa harjoituskeikan ja se kuvattiin myöhempää videota varten. Mä ajattelin, että ei, että milloin olisi ollut kotona vaimon ja lasten kanssa. Masa sai sitten mut houkuteltua mukaan siihen touhuun ja lähdettiin Turkuun ja oli pikku mokaa tullut täällä mainoksen tekopuolella. Mikä vitun graafikko tämä on tehty? No niin, hyvä! No revi, Masa, revi! Hyvä, Masa! Saatana, nyt sinäkin saat. Mikä täällä vieläkin mieskuva? Vähän tulla lähettää. Kaikki meni hyvin, syötiin, juotiin. Kyllä se pitää lähtee. Onko ihan varma? No aivan 100 varma. Niin kuin aina ennenkin. No hätä. Ei mitään. Tämä
laki alla vielä kuule se falsetti tallessa. Se on siellä. Ota olutta. Jätkät entisen mallin. Entisen mallin. Entisen mallin. No niin. Hei, jätkä tuohon. No hei. Perkele. Pelu tuo. Entisen mallin. Entisen mallin. Entisen mallin! Millenniumin vaihtuessa keikan jälkeen Matti katosi. Me veivattiin se keikka ja Masa sitten vinkkasi bändille, että joo, että lähdetään takahuoneeseen. Lähettiin perässä ja Matti oli niinku, tää lakki vaan niinku oli jäänyt sinne. Tietenkin poliisille tein katoamisilmoituksen ja ei sitä ole näkynyt. Niin kuin kauheaa, että mihin se on joutunut tai mitä sille on käynyt. Kun ei tiedä yhtään mitään koko ihmisestä tai jokaisesta. Se oli vähän semmoinen niin pienen kylän iso tähti, jolla oli mentaliteettina semmoinen vähän niin suuren maailman tähden elkeet. Ja mä luulen, että Matti on kuitenkin jossakin olemassa vielä, että vaikka sitten tuikkivana tähtenä rock-genren taivaalla.